Jaha, sunnuntakki illat suoha. Young people all over the world. Young people all over the world. Young people all over the world. Onpa välillä sato tuossa aika rajusti. Voi sanoa, että rajusti satoo vettä. Nytkin tummuu tuolta. Tuulen kanssa sato. Sunnuntakki ilta on. Nyt on takki ilta. Illätsyjen, iltojen, aamujen aamu. Sillä lailla. Young people all over. Entä tullut young kissa tullut? Kissan poika tullut. Tullut pympelleen tullut mahdottomasti nyt tullut. Pärisenä minä lähden pakko. Uudet housut on niin toisenlaiset housut, niin mä olisikin pitää helvettiä olekaan ne samat housut sillä. Ihmeellistä. Ihmeeltä tuntuu, kun ei ole samat housut. Kummallista on, kun ei ole samat housut ennen. Niin mikä tässä nyt on? Mikä tässä on taustalla? Marski ei tiedä, mikä on ton taustalla, kun ei samat housut. Pötkylällä. Kisan pötkylä. Semmoinen kisan pötkylä se ei ole tässä. Semmoinen pötkylä se. Kisan pötkylä. Young people all over the world. Young cat all over the world. Olisin kahtonut no. Koodalle tuli marski kuule eilen likimain 1000 kilometriä tuli. Ai jo. Young people all over the world. No tuon ei tänne lujaha. Tullut tänne se saattaa jääkki tänne sitten. Vahingossa oli young people all over the world. No kyllä jännä tuo katkaisu tuon. Virra poikki. Nyt mä kyllä aika mukava kyllä aiheuttaa. Ei pitäisi kiitellä koskaan näitä. Eihän näitä pitäisi kiitellä, se on kohta loppu. Puajaaminen. 61 662 000 on nyt. 61 662 kilometriä. Ja viimeisen tarkkauksen jälkeen ajoin melkein 1000 kilometriä. Tai en ole viimeisen tankkauksen, minähän tankkasin tuolla Loimaalla, niin Jumalan Loimaan. Taivaan ja kaikki se loi, kaikki se loi. Kaikki se kärsii, kaikki se kärsii. Luita se kärsii, luita se kärsii. Mä menisin young people all over the world. Mä menisin katsoa tuon öljyhtästä. Young people all over the world. Tuohon nyt. Nyt ei. Young people all over the world. Young people. Hetkinen, unostetaan. Katsotaanpas nyt. Just katsoin tuon Simo Lammikon video, joka on se varmaan monet katsoo sitä automiestä tai auton huoltoja, autokorjoja, niin se video, että mä volkkarit syöpi öljyä. Volkkarin moottorihan tämä on. Ei se sitä paranen niin, että leimat on kyleessä. Ja vähän se on niin kuin, että ei tullut pölyä, pölyn katkua tullut. Mä melko ahastamaan konehtilä, että ei teillä hirveästi young people all over the world pysy tekemään mitään ellä, eikä osso. Ellä sen mitään. Enemmän on semmosia vehkeitä, että tossakin ei ottaa sulakkeita tässä. Jampi on. Eikä se tässä ole tässä tuo sulakerras. Ei se irti ole tuo. Young people all over the world. Tossa on parit no
Rettelä varmaan jotta pian noita sulakkeita. Young people all over the world. Menepäs nyt. Hetkinen. Äsken se nyt se meni. Sehän toinen, eikö se ole toinen? Pitäisi olla tiellä kai toinen tuo sulake. Koteilu. Niin kuin hetkinen. Vai eikö se? Kyllä se tuolla se on. Onko se tuo? Tuossa. Onko se tuossa? Kyllä se tuossa se nyt. Onko tässä ylös syläkerräsi? Entisessä se oli tuossa. Eikä se, onko tässä? Eikä se tässä ennen olekaan sulakerräsi jo tien. Missä se levitissä se sitten? Young people all over the world. Missä se on sitten? Missä se on sitten sulakerräsi? Onko ne mukaan sitten kaikki sulakkeet tässä? No en tiedä. Ohi kirjo käsketään lukke. Mikähän paperi tuolla? Tämmönen oli. Mä oon tuosta akusta puhuna. Mä oon akuun. Akuun tuo ohjekirja. Se oli tuossa akuun kyleessä. Tipahtana tuonne. Young people all over the world. Se oli tuona tipahtanut, mutta ei ole mitään särkin. Tässä taitaa pystyä vielä itse vaihtamaan nämä lamput. Ei se nyt hirveästi kyllä tilaa. Tuon pystyy vaihtamaan, mutta sitten ei tätä. Tätä ei kyllä pysty ehkä vaihtamaan. No en tiedä. Young people all over the world. Young people all over the world. Otetaanpas nyt eikä öljyvä nyt. Nää tuossa. Kyllä minä on niinku. Tästäkin niin öljyt on kahtona säännöllisesti. Se ei oo väärin. Se on vaan maihin, se ei oo väärin. Otetaanpas. Young people all over the world. Young people. Onko hävinnä öljyä? Ei minusta tuota se edellinenkä ei kyllä juuri öljyvää syönä. Uskaltaisin väitteen näin. Tämä hyvä se on kahto. Volkkarin koneella on tuota se vähän tuota taipumusta. On se, no ei se kyllä hyvin ole hävinnä siellä. Reippaasti. No siellä on öljy. Eipä tässä muuta. Onko tosiaankin tuossa nyt tuo sulakerrasi? Voipa se olla. No en tiedä. Yleensähän se tuolla sisällä vielä lisää sulakkeita. Kyllähän tässä ennen, tässähän on se käännöpysväylä on, joka tuota hoitellaan koko kaikki. Young people all over the world. Annapas tuo kiinni. Tähän ei tuota varsinaista ohjekirjoa, tähän ei tullut. Mukia kirja tuli tähän. Niin tuota, se pitää katsoa, mutta löysin minä netistä sen sitten sen. Kyllähän netistä löytyy ohjekirja. Young people all over the world. Onko, eihän nyt tiellä puolella ole sitten. Ei se ole kyllä tiellä. Eikö siinä sitten, että siinä ei ole tuota. Tuohon jää hermune. Paska jo jäi. Jo jäi paska. Kolmasinko minä polovella sitä? Young people all
of the world. Nyt siisti silloin, kun tämä... Kyllähän näistä käyttö pöllöytyyhän se vaikka mitä. Toinen, mikä huomasin nyt vasta tuota... Eilen, mitähän minä kävin tätä hakemassa, niin... Tästäkin ovesta niin sopi tuon ovet lukkoon. Eli tässäkin on tuo kosketusnäyttö. Nyt se on lukossa. Sitten kun noin, niin sitten se auki. Noin. Young people all over the world. Mutta, no nyt varmaan voi kiitellä, että matka meni tämän kanssa ihan hyvin nyt. Eka pitempi reissu oli tällä. Tai kävihän minä Yliviestassa jo tällä silloin Talavella. Niin eka pitempi reissu on. Hyvin kiva auto ajo kyllä. Jos nyt ei pillavu. Kiitoksesta pillavu. Kyllä sehän ne pillaat. Mennään kaikki päin. Mennään kiittelemme nyt sitä. Nyt loppu hyvyys. Nyt loppu todellisuus. Young people all over the world. Tämä on aika mukava auto ajo. Kyllä vaikka pikku auto on nyt. Ja parempi on ajo kuin tuo entinen. Kehitys kehittyy näissäkin. Tämä aika sopiva auto on semmoinen näppärä käsitellä hyvää pitemmällekin matkalla, mutta ei vie paljon bensoja on tota. Ei vie paljon bensoja on tilaava sitten, että tavara kun kääntää penkit, niin hevonen saa. Noihin nähden avaimettomiin systeemi kun tottuu, niin sitä on sitten. Jos olisi automaatti, niin olisi vielä. Tästä kaikkea ei voi sua. Mutta se on toisaalta tuo. Tämä manuaali, niin se on luotu kyllä. Niin, te ei pitäisi kiitellä. Se periaatteessa pitäisi olla luotettavampi, niin se DSG-vaihteistossa on niitä ongelmia ollut. Niin periaatteessa niin. Ja sillä tuo 6-vaihteinen, niin sillä joka tilanteeseen sopiva vaihe löytyy. Toinen, minkä huomasin tässä. Sitten minä pysyn tuon kiinni. Ei kissa on kohta, että se on tänne lusku. Mutta tässä, kun näissähän on sitten, ainakin uudemmissa on jo sitten se adaptiivinen vakkari. Eli se tuota tunnistaa auto eillä ajavan ja jättää noppetta sen mukaan. Niin tässä tuossa on tutka tuossa keulassa. Tämän miten minä välillä aika lähellä, minä niin kuin ajauduin lähelle tuota toista edellä ajavua autoa, niin tuli tuonne niin tuosta varoitus tuosta, että olet liian lähellä. Tuli semmoinen autonkuva, että kysymys, minkä helvetinkin on lähellä ajat. Eli siinä on tutka tässä. Sitä en ole ihan varma, onko hätäjarrutus. Ei, kun niissä on myös hätäjarrutusautomaatio, että se tunnistaa, kun, että se pannoi jo jarrut pielle auto itsekseen. Sitä en tiedä, onko. Ei ehkä ole vielä tässä. Mutta niin kuin tutka on, joka oli. Ja itse en nyt kun tämä särky, kun tuli auton kuvaa semmoinen ja oli huutomerkki. Että nyt tämä hajoi. Tai se olikin sitten tarkemmin, rupesin miettimään, että ei se ollutkaan, vaan se oli tuo young people all over the world. Vaan se on niin kuin varoitus, että olet liian lähellä. Tuota. Edellä ajaa voi auto.
että se oli semmonen. Se on se tunnistaa, että siinä on tutka on tuossa keulassa. Sitten on, jos on adaptiivinen pappari, niin se seuraa sitä edellä ajavua autoa ja se jättää sen mukaan sen nopeuden. Vettä ruppaa, mutta se tammaa rupeaa tummumaan. Vähän ukkosekaa. Marskikin lähehän tuppaan nyt. Lähehän marskikin tuppaan nyt kohta pötköttä. Tuleppa tuppaan pötköttä. Marski tule. Tuleppa marski. Enpen tule. Jep.